katko ja aloitko jatkaa? Joo. Mä itäs. Joo. Mut varovaisesti nyt. Tämä on tosi hyvä. Peppua. Kaikki ne on tasainen. No on se hyvä, joo. Laitetaan vähän suolaakin tähän. Tää tulee tosi tasaiseksi, kun me ollaan niinku eri suunnasta. Sä hoidat sen suuntaan ja mä olen tämän. Mä olen tämän. Saanko minä? Saat. Tää puuva suti on kyllä maalattava. Joo, sinähän tykkäät maalata. Niin, nyt mä maalaan tavan ihan kokonaan. Joo, reunat myös kaikki.
Mm-hmm.